Se olisi tiistai taas. Mä ajattelin tänään vähän lähteä käymään Raisiossa ja katselemassa miltä siellä näyttää. Mä odotan, että tosta menisi bussi 220 ja jos siihen osuisi oikea aikaa, niin pääsis. Ai niin, muistuta mua, että mä varoitan yhdestä vaarallisesta asiasta. Teistä ei muuten monikaan tiedä varmaan, että mä olen asunut Raisiossa monta vuotta. Turusta ei ole Raision kauhean pitkä matka, mutta minkä tähden tällä bussilla kestää yli puoli tuntia, melkein 3 varttia? Hei kuljettajaa! Ei se mitään vasta. No joka tapauksessa Raisio oli ennen vaan Raision kunta, mutta heti kun mä muutin tänne, niin tästä tuli Raision kauppala, ei siis vielä kaupunki. En mä ole ihan varma johtuuko se nimenmuutos siitä, että mä tänne tuli, mutta joka tapauksessa täällä oli silloin vasta 10 000 asukasta. Sitten kun ne tiesi, kun sai vihiä, että mä olen muuttanut tänne, niin täällä on nykyään melkein 25 000. No onhan tää nyt muitakin tunnettuja henkilöjä kuin minä, esimerkiksi Joel Hallikainen, Ville Keskilä, Sami Saikkonen ja tällaisia. No niin, nyt mä näytän, hei, tästä alkaa Raision keskusta. Ja tähän päättyy Raision keskusta. Kun se nyt oikeastaan on vaan tämä yksi risteys. Joskus tää toimi Raision vehnämylly. No nyt tässä on vaan tämmönen pelkkä mylly. Mä taidan mennä katsomaan, että jos sieltä vaikka sattuis löytymään mulle jotain kivaa. Jaha, siinä onkin jo päätepysäkki. Mä en keksinyt Raisiosta muuta ostettavaa kuin jäätelön kuuman päivän kunniaksi. Ai niin, ja sit se vaarallinen asia, mistä mun piti kertoa. Hyvä kun muistin. Niin, se varoitus. Ensi perjantain video on pahaenteisesti nimetty ei heikkohermoisille. Mut se johtuu vaan siitä, että lopussa on järkyttävää kuvamateriaalia. Mut jos sä oot tän videon kanssa pärjännyt tänne asti, niin sä voit hyvin katsoa sen.